Lähtö hyväksytään, hyvin kiihtyy ulkoa 8 Midnight Sun Celle, sillä vastaa sisäpuolella kuitenkin 2 Shaquille Thunder. Pystyy puolustamaan johtopaikan, kun mennään kaarteeseen. 8 Midnight Sun Celle tulee toisena, kolmantena 3 Amon Ra, sitten 1 Vincere ja 5 Lovely Girl, seuraavana 4 Nevea Harmony, 6 Melody Road, 10 Vex and Hope, 7 Park Monsieur sekä 9 Mad Joking Boy. Numero 2 Shaquille Standard komennossa takasuoraan, 8 Midnight Sun Celle jäänyt ulkopuolelle, avauspuolikas 12.9. Kärkikaksikon takana kolmantena numero 3 Amon Ra, sijalle 4 nousee puolestaan 5 Lovely Girl, viidentenä juoksee 1 Vincere, perässä 4 Nemea Harmony, sitten sisärataa tulee puolestaan 6 Melody Road. Kärjessä pidetään kuitenkin kelpo tempoa. Montte lähdössä, johtopaikalla 2 Shaquille Thunder, rinnalla 8 Midnight Sun Celle, kärkiparin takana 3 Amon Ra. Sitten 1 Vincere sisärataa pitkin ja avauspuolikas, tai korjataan avaustonni täyteen ajassa 15.4. Toiselle on noussut 3 Amon Ra, nyt 3.8 Midnight Sun Celle, kun on kierrosmatkaa maaliin. Hänillä laukkasi pahoin 9 Mad Joking Boy ja jäi paljon muista. Nyt 8 Midnight Sun Celle tippunut aivan siitä kärjen läheisyydestä pois, kun 2 Shaquille Thunder pitää hyvää kyytiä johtopaikalla pitkässä muodostelmassa edelleen mennään. 3 Amon Ra tulee nyt ulkopuolelle, sitten tulee seuraavana 5 Lovely Girl, sisäkautta nousee nyt sijalle 3 puolestaan. 1 Vincere, sitten 8 Midnight Sun Celle, 4 Neme ja Harmony, kun johtopaikalla jatkaa edelleen 2 Shaquille Thunder, kolmas puolikas 18.1. Shaquille Thunder jatkaa edelleen johtopaikalla, kun lähdetään päätöspuolikkaalle, eikä näytä väsymisen merkkejä. 3 Amon Ra on ainoa, joka pystyy siinä lähes tuntumassa seuraamaan. Sitten tulevat 5 Lovely Girl, 1 Vincere, paljon paljon muista jääneenä. Sitten tulee loput. Kärki kaksikko kartamassa loppusuoralle, 3 Amon Ra, Mira Miettinen heittää vielä hyökkäykseen numeron 2 Shaquille Thunder rinnalle. Shaquille Thunder, Amon Ra, rinta rinnan loppusuoralle ja johtopaikalla on 2 Shaquille Thunder rinnalla puristaa. 3 Amon Ra on hieman edellä, Shaquille Thunder kuitenkin vastaa. Shaquille Thunder, Amon Ra, siinä voittomatsia 3, Amon Ra liipuu lopussa kärkeen 2 Shaquille Thunder, toinen kolmanneksi 5 Lovely Girl, 3 Amon Ra. Päätöspuolikas 15.70 minuuttia, lähdön 3 esittelyyn. Voittajaksi vahvistetaan lähdössä 2 numero 3 Amon Ra, kilometriaika 15.8. Voittajaesittelyssä toisen lähdön voittanut 3 Amon Ra. Kasvattaja on Anna-Mari Sipilä, omistaja Cobra. Horses Lappeenrannasta Eija Sisko Eklund Miettinen valmentaa ja Mira Miettinen ohjasti voiton. 15.8 voittotulos. Se on uusi Amon Raan ennätys. Onnittelut.